Hei, come on. Ihan pikku hetki. Johas, mennään katsomaan, mitä se Aki on saanut aikaiseksi. Tai pitäisi talon olla pikkuhiljaa valmis kuulemma. Mitä äijä ruoilee siellä? Vaihdatko se ovea? Kato, hyvää päivää. Mä laittelen edesmenneeltä isältä saadun nimikyltin paikalleen. Ja pudotte just ruumiin jonnekin tonne, se hävisi tietenkin. Tyypillistä. No, tehdään se perinteinen. Laitetaan se vähän myöhemmin. Oletko saanut talon valmiiksi? No, 95% valmis. Enempää nyt ei ehtinyt hinkata. Loppui yksinkertaisesti aika kesken. Eli onko nyt 28. päivä? Vai 9. 29 taitaa olla nyt. Ja ei muutama päivä aika löysää. Silloin olisi halunnut tehdä pikku fiksaukset, mutta tehdään vähän myöhemmin sitten. Tyypillisesti 15 vuoden päästä. Sitäkään. Mut viimeinen ruuvi laitetaan myöhemmin, niin mennään katto, mitä on saatu aikaiseksi. Mennään sylas. Yes. Elikkä viimeksihän silloin katseltiin vähän se, että oltiin pinnat, oli ajatuksena tehdä uusiksi. Ja nyt kaikki seinän pinnat on tasoitettu kahteen kertaan, pohjamaalattu. Ja sitten pikku fiksitsi välissä ja sitten pari kertaa vedetty pintamaali päälle. Ja neliöjä tosiaan riitti ihan riittävästi. Elikkä täältä puuttuu vielä lattioiden pesu, mutta keittiö tehtiin, vaihdettiin työtaso siihen, sitten vaihdettiin samalla induktioliesi siihen, sitten erillisuuni tuohon ja sitten piti keittiön runkomuokkaa, eli piti tehdä uunille sitten taas uudestaan koko runko, se puuhattiin ja sitten tänne uusi vetolaatikosta näille, koska tietenkään sitä vanhaa ei ole, ja kaikki sokkelit sai tehdä uusiksi tänne. Ja liesituuletin luonnollisestikin on hyvä laittaa tähän väliin. Ja se mitä puuttuu, niin tänne etupaneelit tiskikoneelle. Tänne tulee uusi luonnollisestikin. Ja se, että porukka miettii heti, että apua, mistä saa tämmöiset vanhat ovet, niin mä voin nopeasti kertoa. Eli se tehdään ihan itse puusta, ostaa levyä. Otetaan tämä mallikappale duuniin ja siitä mitataan nurkkapisteet, että saadaan näiden suhteet tietoon, missä on suoraan, missä on kaarta. Ja sen jälkeen tämä sama skaala tai yksinkertaisesti tulevalle levylle, ihan miten se on niinku ollut aikaisemminkin, että tämä sama, niin kuin autohipissäkin, niin teema pysyy samassa tässä ja sama tulee luonnollisestikin tähän ja luonnollisesti tänne alas. Eli siitä otetaan vaan, supistetaan ja skaalataan se mitä tarvitsee, niin sillä lailla pystyy puuhaan. Uudet ovet tuolla on se, pitää myös jyrsiäkin sitten, mutta ei siitä se enempää, niin duunissa mä toivottavasti saan tehdä. Lavuori luonnollisesti vaihdettiin ja hana ihan turvallisuus syistäkin, että kaikki on helppo tehdä tähän väliin. Ja vanhapa likainen taustalaatta vaihdettiin siitä ja uudet valot ja noin kiskot tonne ja reunalistat uusiksi. Ja kaikkea pientä on ollut puuhattavaa. Tässä vaiheessa mulla alkoi olla itse asiassa niin hirvittävän ongelmallinen aikataulu, että mun isoveli Kartsa, se tuli, eli Emman kuuntelutuomareista, tuli auttaa mua tänne 3-4 päivää ja tehtiin aamusta iltaa ja sillä aikaa se teki muita juttuja, kun mä olin itse duunissa. Ja sit ilta myöhään puuhattiin. Ja sitten vanhat ällöttävältä haisevat jääkaapit, mihin oli varmaan murhattu joku naapuri tai jonkun ikäviä eläin, en osaa sanoa. Niin. Oli hyvä vaihtaa sit samalla kaikki uuteen ja hankin mallin, mistä saadaan jääpalat ja kylmät vedet, murskeet ja jne. Tää on ihan jees. Se mitä remontissa jää jäljelle, niin yksi kuiva juustohampurilainen ja yksi crispy olut. Itse asiassa, jos oikein tarkkaan kun katot, niin täällä on useampi crispy ollut. Se on mun lemppari. Se mikä voi sanoa, niin pinta-alaa, niin en mä, jos nyt miettis uudestaan, niin en tiedä lähtisikö mä enää. Meinaa täällä on ollut neliöitä niin tolkuttomasti, että vähän liikaa. Sitten taka oli hyvä hetki pinnottaa kans uusi, kaikki muutkin pinnat on tehty.
Ja oikeastaan, no 100% seinistä on niin kuin kaikki on niitä pinnatettu uudestaan. Niissä ei ole vanhaa. Vanhat listat mä jätin, koska niissä ei nyt ollut itsessään mitään ikoa. Ja tosiaan, niin tästä tulee kotiteatterihuone. Ove en pystynyt siirtämään, koska mä tajusin liian myöhään lattiasta tulee pieni ongelma. Siirtää oviaukkoa, niin laminaatista tulee probleema ja täytyy tehdä vähän isompi työ siinä. Mä teen sen myöhemmin. Joo, eli katsojalta mielikäiset oli tullut aikaisempaa jaksoa, että kaikki tehdään leppähuoneen soundin edellä. Eli kaikki seinät on silti kipsiä. En tarkoittanut sitä, että lähdetään akustoimaan mitenkään sen koommin, vaan että saadaan bassot nurkkiin ja siirretään oviaukkoista vähän myöhemmin, koska nyt sitä ei ehdi. Eli tarkoitetaan nyt ihan sitä, että ei tässä niinku mitään ihan... Tämä on ihan normaali asunto, mikä myydään todennäköisesti parin vuoden päästä. Otetaan vähän massia siitä pois. Niin ei nyt pitää sellaiseen lähetä, että... Sitten olisi vähän eri meininki. Enkä edes osaisi, kun en mä sitten musta juttu tiedä. Mutta tarkoitettiin vaan asettelulla ja tämmöistä näin. Että ei tule akustista oikosukkua tai seisovia aaltoja niin pahasti ainakaan, kun laitetaan bassot nurkkiin. Niin se toimii ainakin aikaisemmassa. Mutta sitä mä tarkoitin sille. Okei. Mennään katsoa siitä yhtä aika tärkeää huonetta, mikä rempattiin kokonaan uusiksi. Elikkä sauna. Eli aikaisemmalla videolla näkynyt Mikko Peltonen tuli tekemään mulle saunan. Se on hänen pääammattinsa itse asiassa. Tehtiin yhden viikonlopun aikana aamusta iltaa pitkät päivät. Ja iso kiitos Mikolle ensiluokkaista työtä. Ei voi kuin hattua nostaa. Kaveri teki tosi siistin. Saunan ainakin minun mielestäni. Tästä tuli tämä. Tähän laittais. Tuleeks mieleen jotain? Pistät siikkiin, mä veikkaan, että siitä tuo saman tien. Se on ihan paskaa ja sit tuo tekijäoikeus bannit, niin se on ihan hyvä. Pistää semmonen. Otetaanko ne tekee? Vaikka. Jarkko meinaa dikkaa siitä biisistä. Okei. Okay. Olisiko se heittää, että läpäksytä tänne Jarkko saukona ja heit, lemppari. Ei tää nyt kyllä kauhean häävitä, soundi on pakko sanoa. Tässä aikaa nyt niin kuin oli. Tässä tää oli. Kokeillaan, eli tosta yhdistetään niin. Joo, ei se hukka vielä tuolla. Otetaan Jarkko Saukonen ja lemppari musa, eli siikkiä ne tekee. Hyvä elää tätä siikkiä, muuten aika hyvä. Joo, kyllähän tää nyt ääni kuuluu. Kyllä nyt tollaan niinku kaiuttimet, niin ihan jees tähän hommaan mun mielestä. Joo, kiitos. Mitään isompaa probleemaa. Ei kyse. Riittää jo aika pitkältä saunassa, että ääni kuuluu. Joo, riittää. Ei tässä tarvi mikään Sami Soikon tasoinen sauna olla. Mitä sieltä lähti? 100 desibelejä? Yli 140. Yli 140. En joo. Muista enää mitä oli elementtien määrä, mutta se oli vähän eri luokkaa. Mutta tosiaan joo, eli telkkarina tähän päätyi nyt 32-tuumainen Samsungi. Eli 40-tuumainen, mitä mä kaavailin, olisi ollut yksinkertaisesti vaan liian iso meidän mielestä. Että miksi se olisi ollut liian iso, eikö se olisi hyvin mahtunut? No, sauna on kuitenkin sauna, niin sit olisi tullut tänne asti nurkka. Okay. Ja sitten olisi mennyt tuonne oikealle. Oltaisiin jo niin, niin reunalla, että ei se olisi ollut enää kivaa yksinkertaisesti. Joo, tässä katsotaan aika läheltä, niin kyllä toi niinku kyllä se riittää. Kyllä. Sitten porukka tässä vaiheessa miettii tapua, että miten se tuuletus järjestyy, niin näytetään se kohta. Eli tässä on
6 millin, valikohan 8 millin, ihan tota noin, niin, karkastu lasi, eli saunassa täytyy lain mukaan olla lasit nykyään karkastua. Eli jos sä kaadut, niin siitä ei tule siruja ollenkaan. Oma duunis aina tilassa ja vähän kalliimpaa. Täällä on valoina vedetty valokuidut ja tota noin, niin, ilmastointikanavat, systeemit. Mikolla oli hyvä idea siihen, että muutettiin vähän niitä. Ja sitten täältä niin sit suunnattiin suoraan saunalämpömittariin yksi tommonen pieni yksityiskohtiin sitten. Ja sitten ledinauha on sitten täällä alla. Ja tota, lauteet on radiaattor, miten tämä radiaattor mäntyä, en osaa tarkempaa sanoa, miten sanottiin. Ja sitten seinät on sitten tota noin, niin, käsitelty, mikähän oli väri. En muista enää edes, mutta kuitenkin käsitelty. Pärjättyä puuda ja tota, semmonen. Kyllä tää on ainakin toistaiseksi ollut tosi jees. Et kiitoksia Mikko Peltoselle ihan älyttömästi. Ja, tota noin, niin teki kyllä todella hienot lauteet. Ja sit kiva juttu tässä on se, että ei haluttu ollenkaan jalkoja. Että ei niinku mikään on paina suoraan lattia. Sitä on todella ärsyttävä siivota sun muuta. Niin siitä voisi näyttää vielä yhden yksityiskohdan, mikä tehtiin. Et lähdettiin tonne kytkimen alle IP-luokiteltu kytkin ja siellä saa niin kuin siivousvalon päälle. Aina siivouksen ajaksi niin helpottaa elämää aika paljon sitten. Ja tota. Sitten Mikolta tuli yksi aika hyvä idea, kun tosiaan aikaisemmassa saunassa mitä oli, niin kaukosärky jäi jonnekin yksinkertaisesti, niin se tuhoutui, kun se putosi jonnekin lauteiden alle sun muuta. Niin Mikko puuhasi tämmöisen yksityiskohdan, että valokuitu menee tuonne kotelon sisään, missä on tuo reijät pohjassa, että muistaa aina sitten laittaa kaukosäätimen tonne noin. Mennään kiva pieni yksityiskohtaa. Oikein hauska. Tuolta saa näppärästi sit siivousvalot tonne ja siellä näkyy sit elementtiasennus aika hyvin saman tein. Tosiaan siitä, miten telkkari jäähtyy, niin tosiaan se on puhkastu tähän seinään. Ja sitten on lastulevy, mikä on pinnotettu ja sitten tämmönen varjolista täällä takana ja täällä on mennyt pari senttiä aukkoa, mistä lämmin ilma tulee tänne ylös, lähtee pois ja sitten se täältä tuulettuu suoraan painovoimaisesti, niin telkkari pysyy ihan kiva viileänä, että senkaan ei tule mitään probleemaa siihen, niin sillä tapaa ratkaistu tässä se. Jep. Jos. Mennäänkö katsomaan yläkertaa? Yläkertaa? Ei, kun se on tuossa osa kolmosessa. Se voidaan laittaa osa kolmosen yläkerta tosiaan. Että se tulee sitten vähän myöhemmin. Voitaisiin katsoa nopeasti makkarit tuosta läpi vielä. Ja tosiaan niin tässä on semmoinen 2 tuntia aikaa. Sitten pitäisi tulla muuttoa, että toiseen osoitteeseen tonne noin. Ja alkaa tulla vähän niin kuin kiirus pikkuhiljaa, mutta tosiaan tapetoitiin yksi seinä sitten, että kaikki ei semmoista niin tylsää maalattua pintaa. Ja tota, kaikki pinnat on nyt tehty sillä tapaa, että jos ottaa tapetin pois, niin sinne jää sitten maalattu pinta taakse, niin helpottaa vähän elämää. On helpompi muuttaa kaikkea sitten. Ja tota, oikeastaan kaikki meni ihan jees, tai pieniä pinnalaatujuttuja olisi halunnut tehdä vähän paremmin, mitkä selvisi vähän liian myöhään sitten. Mutta ei ole vaarallista ollenkaan. Mutta asunnosta tuli tämmönen. Seuraavan kerran mulla on ideana ensi viikolla itse asiassa, että mä teen autotallin valmiiksi. Elikkä sieltä roinat pois, kaatopaikka kuorma sit väliseinästä ja sitten mä teen sinne seinät ja pöydät sun muut. Niin tota, katsellaan vaikka sitten seuraavan kerran. Niin. Mutta tämmönen. Kiitoksia paljon Mikko Peltonen avustaa ihan älyttömästi mun kavereille paljon jeesistä ja sitten kun kartsa oli tauttamassa, niin oli iso apu. Todellakin, että saatiin tehtyä. Muuten olisi tullut vähän liian kiire. Nyt jäi 2 päivää pelivaraa. Ja tota, pitkiä päiviä saanut tehdä 11-12 per ilta, kun töiden jälkeen puuhastellut. Niin ihan tosissaan saanut tehdä. Et aikaa meni 2-3 kertaa enemmän, mitä mä veikkasin. Tunnin, niin kuin, jos miettii tunteja. Eli paljon. Suoha, tuli joku pikkuinen vatsa-eksidenttikin tuossa yhdessä kohtaa. Joo, itse asiassa. Siinä oli semmoinen keissi, että täällä ei ollut tosiaan keittiö eikä mitään, niin tänään ne tilattiin ruokaa sitten. Ja tilasin yhdeltä nimeltä mainitsemattomasta paikasta pizzan ja sain niin elämäni rajuimman ruokamyrkytyksen, mikä vaivaa vieläkin. Vieläkään ei pysty syömään vatsaa täyteen. Et 4 lihapullaa päivässä pystyy vetämään. Tota, stäkki ainakin on vähän pienentynyt, että se on hyvä juttu ollut, että hyvin laittunut tässä hommassa. Että tota, ihan joutu
ambulanssihenkilökunta tuli katsomaan, pitääkö lähteä sairaalaan vai ei, koska tämän ihme pandemian takia ei oteta lääkäriä ollenkaan ihmisiä katsomaan. Se oli ihan semmoinen jäätävä tilanne, että ei enää saanut silmiä auki, kun kroppa kuivui niin lujasti. 3 tuntia syömisen jälkeen niin kaikki tuli pihalle ja sitten oltiinkin 3 päivää lasaretissa. Mun duunikaveri tuli tänne sit maalaa seiniä ja hiomaan seiniä, kun mä en itse pystynyt tekemään yhtään mitään. Mä olin aivan kuolleena. Ei ole kebappiin tullut sen jälkeen muuten vedettyä. Ja se oli jauhelia pizza itse asiassa. Mutta en ole tilannut sen jälkeen sieltä. Vaihdoin paikkaa ja nyt on pysynyt kondiksessa. Mutta joo, se ei ollut mikään leikkiaihe. Se oli semmoinen tilanne. Ja jotain muuta, mitä nyt tapahtui. Yhdet sakot tuli siinä matkan varrella. Kannattaa muistaa se, kun ottaa auton peräkärryn tuohon niin kyytiin, niin laittakaa se valopistoke kiinni siihen autoon. Meinaan poliisit näkee, oli tehovalvonta viikko ja mulla oli unohtunut johto siitä. Kiitos työkaverille siitä, kun tuli häiritsemään minua. Ja se vaan puhuessa unohtui laittaa ja mä lähdin liikenteeseen. Ja sitten oltiin itse asiassa Harri Helmanin nurkilla Hallimestarin kadulla ja sieltä punainen ja valo välähti ja siniset valot ja poliisi setä tuli siihen, että sinulla ei paljon valot ollenkaan. Mä olin sieltä, okei, mentiin katsomaan, töpseli irti, 100 € pikavoitto kyytiin ja matka jatkuu. Sitten pääsi hakemaan lauteita. Se oli semmoinen. Tuli muuten hinta. Ja vieläkö sitä lauteet ei edes ollut. Mä odin ottaa seuraavana päivänä pikana ne tänne ja maksaa siitä lisää 160 €. Siihen sakot päälle 100 € 260 € ja sitten kaverille vähän bensarahaa, kun loppui aika kesken. Niin kuljetukselle tuli hintaa se 300 €, että mä lähdin säästämään sen 70 €. Nyt oli pakko sanoa, että säästin väärässä paikassa. Mutta muuten kaikki on mennyt kommelluksitta. Ei tikkejä, ei mitään, kaikki on hienosti, kaikki on kondiksessa muuten. Mutta kiitoksia tästä jaksosta. Tämä oli tämmönen ja mä lähden nyt itse asiassa muuttamaan.